Volkswagen. Monta hieman jää. Rintakoski ykköseksi ja sen jälkeen Rintarina ja nyt on Ahdasta Siltala kohtaansa. Sissala ottaa kakkospaikan, mistä se on Renault-kuljettaja. Laakso menee nelospaikalle. Lehtosen kalustoa näin ollen vitospaikalla haastaa. Ja saman tien käydään kippuun ja päälle niin kuin yleinen syyttäjä, vaan ei onnistu. Ja kyllä siellä kutsutellaan, katsellaan. Lehtosen Rami, ja on niin kuin hammaslääkäri. Kyllä sieltä reikiä etsitään ja jälleen Lehtosella on pientä ongelmaa. Tuossa alkuerissähän Rami oli kolmas ja nyt ollaan vitospaikalla. Eli ollaan tippumassa ulos, jos ei muutoksia tule. Ykköspaikka on Rintakosken käsiala. Alkuerissä otettiin lähtövoitto. Nyt ollaan välierissä ykköspaikalla. Sissala pitää kakkospaikkaa edelleen halluttaa. Ja Moilanen kolmantena. Nelospaikkaa. Otetaan ulkolinjaa. Ja tuossa tulee taas sisäpuolelle, niin saattaa se tulla. Ei mene Laakso tuohon temppuun. Laakso on kyllä kirjansa lukenut. Ja siinä oli Lehtosella kovalakainen yritys. Laakso Lehtonen. Lehtonen Laakso eteenpäin vai sanottuna on taistelupari tästä eteenpäin. Ja saattaa olla, että sieltä Koukerille vielä avautuu paikka. Siinä jos varrastetaan liikaa pellolaista moikkinaintia, niin takaa tullaan, vaan ei tulla. Ja Lehtosella ei mene kyllä, ei mene vaihde päälle niin kuin pitäisi. Se on se ongelma. 24 Rintakoski, Semeihin 3-2, Sissala Semeihin 4-3 ja Lehtonen kaataa. No niin, se oli sitten sitä myöten selvä. Eli 4-3 Moilanen jatkaa.